Simonen menee ykköspaikalle. Hän oli katsojana Pieksämäen urheiluautoilla Autokorin vuorilla. Mikko Simonen säntää kärkeen, 21-vuotias ajoneuvon asentaja kautta pyöräkoneen kuljettaja Pieksämäeltä. 6,5 jokkisvuotta on takana, jokin autokorjaamo Ford harrastuksina jokkis. Kilpailijalle numero 256, mustavalkoinen lippu ja syynä on päälle ajo. Asfaltti Kunkussa EVK6 vuonna 2009, 7.2009 ja 9. tänä keväänä. Alkuja varaosa B-Hydro-autokoulu, Haavisto, Hot Car Grilli ja koko perhe. Vuodesta 1991 alkaen joka vuosi ollut mukana 22. kerta on Mikko Simonen. Ja ikää on 21 vuotta ja 22 vuotta ollaan oltu Kunkussa mukana. Upsista! Keltainen pullo. Jaffaa se. Mitäs minä sanoin? Vettähän se vai on? Se oli johtoliiton asia, niin se ei ole.